Tolla tyylilläkö sä meinaat saada rahas takaisin? Lähdekö mä tästä kiertele ovelta ovelle ja syyttelemään ihmisiä varkaiksi? Sä oot varmaan esitellyt sitä setelitukkua jollekin vankilakaverille, jos on käynyt ja murtautunut. Enkä mä nyt ole mikään vajaa. Se tyyppi, joka peli mun rahat, saattaa jäädä sellaiseksi mun käsittelyn jälkeen. Et ala ketään pahoinpitelee. Ei tässä ole muuta mahdollisuutta kuin soittaa poliisit. Kannattaako niitä nyt sotkea tähän? Meinaa vaan silleen, että tuskin ne nyt ainakaan niitä rahoja löytää. Tiedät sä tästä jotain? En. Nyt sä Tenava kerrot kaiken tässä Tenon kädestä. Kari. No, ala puhua! Se oli Iida. Miksi ihmeessä?